kuulemma käy. Olet käynyt pitämässä kokemusasiantuntijaluentoja, ja tässä on nyt näitä eniten kysyttyjä kysymyksiä, eli koska olet saanut Tourette-diagnoosin, ja mikä se mahdollisesti on aiheuttanut? Olisikohan se ollut jotain 92, kun mä sen diagnoosin sain, ja aiheuttajasta ei ole tietoa sen paremmin, koska suvussa ei ylempänä ole kellään Tourette ja tätä, mikä se on, mutta vahvin epäily on A-streptokokkikierteen jälkiseurauksena, eli tuota noin, anginakierteen jälkiseurauksena. Periaatteessa Tourette voi olla oikeastaan mikä tahansa immunologinen häiriötila, äkillinen. Myös kosteusvaurio- ja homealtistukset on yleinen laukaiseva tekijä. Jälkeenpäin on käynyt ilmi, että myöskin ala-aste, missä mä olin koulussa, oli umpihomeessa. Umpihomeessa varmasti jo silloin, sitten myöskin kausi-influenssa-rokotukset saattaa näitä nepsuhommelia laukua, mutta mulla todennäköisin syy on ihan se anginakierre. Sitten monesti toureetikkojen oireita helpottaa vanhemmiten, mutta sulla on käynyt just päinvastoin, eli ne on pahentunut itse asiassa tässä ihan parin kolmen vuoden aikana pahentunut tosi paljon. Mistäköhän se mahdollisesti johtuu? No sehän johtuu siitä, vaan yksinkertaisesti, no oikeastaan muutama kokin osa syy ja tekijä. No alkujaan siitä, että liian nuorena kliikakovia lääkityksiä, sitten vähän vanhemmalla iällä useita eri kymmeniä lääkekokeiluita, aivokemiat on sekaisin, kasvaviin aivoihin lääkettä ei tehnyt hyvää, sitten useita kymmeniä lääkekokeiluja, SNRitä, neuroleptejä aikuisiällä, jättää se väkisinkin jälkeensä, että jatkuvasti on joutu vieroitusoireen päällänsä jostain lääkkeestä, vaikka sitten seuraavien aloitusoireet, ja tälläkin hetkellä esimerkiksi niin on yhden SNRI-lääkkeen purku menossa, ja se lisää sitten totta kai Touretta oireita. Plus sitten tuo kaularanga, kun mulla on leikattu se kolme kertaa, niin nuo leikkausarvet, kaikki turvotukset sun mitä muuta vasten on vielä sinne jääkään leikkauksen jälkitiloja, niin nehän on kaikki tuossa sympaattisen hermoston alueella. Eli kaksi kertaa on menty kaulan kautta sille kerran niskasta, siellä on kaksi tekovälilevyä sun muuta vastaavaa ja vahviketta ja kiinnikettä, niin se saa sympaattisen hermoston toimiin erittäin aktiivisesti ja yliaktiivisesti. Ja nämä kaikki yhdessä sitten pahentaa tätä meikäläisen oireistoa kokonaisuudessaansa, että tavallaan liian paljon lääkkeitä on pilannut aivokemioita ja sitten toi sympaattinen hermosto on jatkuvasti ylikierrostilassa leikkausten jälkitilojen takia. Että siinähän ne suurimmat syyt on, että onhan sitten näistä kaikista lääkekokeilusta seurannut myöskin se, että eräs SNRI-lääke laukaisi kilpirauhasen vajaatoiminnan ja yksi SSRI-lääke aiheutti testosteronivajeen ja niin poispäin, että on tässä tullut paljon muutakin kuin pelkästään noita damakeita niillä. Siinä ne suurimmat syyt on, mitä olen itselleni antanut ymmärtää käymieni keskustelun perustella lääkärin kanssa. Sitten yksi, mitä kysytään myös tosi paljon, on, että oletko tarvinnut tai saanut kouluaikana tukea tai apua, ja sitten entä myöhemmin työelämässä? En ole tarvinnut enkä saanut, koska en tosiaan, olin aivan kiitettävän oppilas ala yläasteen lukion myöskin. Kirjoittelinkin ihan hyvät paperit siinä, ja tämä Touretta oli silloin siis 1000 kertaa lievempi kuin nykyään, eikä mulla ollut yhtään liitännäissairauttakaan eikä mitään, että nämä liitännäissairaudet on kaikki paniikkihäiriö, OCD, aistuneisuushäiriö, nämä, niin kaikki mulla aikuisella vasta tullut sitten muutaman vuoden sykleissä, että ei silloin ollut, se oli tosiaan ihan eri aikaa se, ja nykyään ei yhtään mikään lääke toimi mulle tosiaan. Just sen takia, kun mitä tuossa aikaisemmin kerroinkin, että kun ei, kaikki vaikuttaa ihan päinvastoin tai mitenkään huonosti. Sitten myös, että onko sua kiusattu paljon elämän aikana koulussa tai töissä? No ei kyllä itse asiassa. Ei kyllä itse asiassa, no totta kai on kiusattu. Ja on kiusattu paljon enemmän varmasti kuin niin sanottuja terveitä ihmisiä, mutta siis sanotaanko näin, että liikaa, mutta ei onneksi niin paljon kuin olisi ollut pahimmillaan mahdollista, että silloin se kiusaaminen tietenkin oli erilaista nykyään kuin näitä tämmöisiä erilaisia kiusaustapoja, että ihan tämä sosiaalinen mediakin mahdollistaa niin erilaisen kiusaamisen sun muuta vastaavan, niin onneksi silloin ei ollut semmoista, että toki mulla nyt oli niin lievät oireet muutenkin sitten oikeastaan, no vielä tuohon, no kauan aikaa sitten, mutta kuitenkin, että niin, no nykypäivänä tilanne voisi olla ihan erilainen, jos näillä oireilla, mikä nyt on, niin joutuisi käymään peruskouluun, niin se tulisi varmaan yhtään mitään. Eikä mistään muusta opiskelusta
eikä työnteostakaan niin tietenkään tule yhtään mitään. Että tota, mutta ihme vähän sen toisaalta, mutta tosiaan liikaa kuitenkin. Mm. No, jos tässä olisi meidän ensimmäinen YouTube-video, niin haluatko sanoa jotain loppusanoja? Vai katsellaanko seuraavassa jaksossa? No, kyllä mitään loppusanoja ikinä sano, mutta että kyllä me voidaan katsoa seuraavassa jaksossa totta kai, että mitä sitä silloin aletaan keksimään. Että koetaan nyt pitää lippu korkealla ja tota noin, niin onnesta sen kyse kuitenkin vaan niin sanotusti vain ja ainoastaan tämmöistä asioista, että eikä mistään oikeasti vakavasta. Että sillä, että sen yritetään suhtautua ja nautiskellaan kuitenkin siitä, mistä voidaan nauttia. On niitäkin asioita onneksi paljon elämässä, mistä mä pystyn nauttimaan. Että tota, no niin, ei tässä mikään synkkyyteen vaikuttaa.